Seuraavana sitten olisi etäkeskustelun vuoro ja päästäänkin kuulkaas aika mielenkiintoisen aiheen äärelle ja sinne tulikin yllättäen 2 kasvoa näkyviin. Hei, kuuletteko te minut? Kyllä. Kyllä, hei vaan. Ketäs sieltä löytyy? Me ollaan rockkämppiläisiä, eli Alexander Kuoppala Joo, tässä. ja Haverin Satu on mun nimi. Ja täällä ollaan meidän musiikkikoulun tiloissa parasta aikaa. Ja kiitos kutsusta. Tervetuloa. Enemmän kuin mielellään otetaan teidät tänne, koska ollaan aikamoisen tärkeän aiheen äärellä. Ja ennen kaikkea sellaisen, joka liittyy olennaisesti tähän meidän, sanotaanko, arvomaailmaan ja tematiikkaan sen pohjalta, että saataisiin vähän koulutettua ja koulittua näitä nuoria ja vähän vanhempiakin muusikoita eteenpäin urallaan. Elikkä te olette siellä Rockcampin päämajassa. Pidemmittä puheitta, kertokaa vähän lyhyesti tai pitkästikin, että mistä oikein on kyse, niin sellainenkin henkilö, joka ei ole koskaan aikaisemmin teidän toiminnasta kuullut, niin saa ainakin pienen läpileikkauksen, että mistä on kyse. Joo, eli Rockcamp on tällainen yhdistys. Me toimitaan täällä Etelä-Pohjanmaalla ja kyseessä on musiikkikoulu. Me ollaan nyt toimittu kohta 2 vuotta semmoisella formaatilla, eli tässä on meillä ihan viikoittaista opetusta nuorille, soitonopetusta. Se voi olla mikä tahansa bändi-instrumentti, tai se voi olla vaikka äänitystuotanto, tai se voi olla tapahtumatuotanto, tai miksaaminen, tai mikä tahansa oikeastaan musiikkibisnekseen liittyy. Ja meillä on nuoria täällä sitten aina viikoittain tulevat saamaan oppia valitsemastaan aiheesta, tai he voivat vaikka vaihtaakin aihetta kesken lukukauden. Ja sitten me järjestetään leiritoimintaa. Kesällä on leirejä, sitten meillä on tämmöisiä lyhyempiä viikonloppuleirejä, missä on teemana vaikka biisin kirjoitus tai mikä nyt onkaan. Ja nythän meillä on sitten tulossa viikon päästä tämä meidän iso tapahtuma Seinäjoen rytmikorjaamolla, tämä Raskas ei kiusaamiselle -tapahtuma, mitä on tässä työstetty jo pitkin syksyä. Ja se huipentuu nyt siihen, että meidän nuoret sitten saavat esiintyä oikein isolla lavalla sitten siellä bändeineen ja ovatkin ahkerasti harjoitelleet sinne tässä syksyn mittaan materiaalia. Joo, ja tuohon vielä jatkaen, niin Rockcamp on perustettu 2009, eli ensi helmikuussa tulee 15 vuotta, ja alkuun toimittiin niin kuin kesäleireinä ja tapahtumissa oltiin mukana, ja nyt me saatiin sitten pari vuotta sitten tämä Seinäjoen tila, ja nyt täällä toimitaan sitten koko ajan. Kyllä, se oli erittäin kattava läpileikkaus. Sitähän minä täällä kysyin ja toivoinkin. Ja nimenomaan itsekin huomioon, että tosiaan teillä on aika piakkoin tulossa jo tämmöinen iso tapahtuma. Palataan siihen vaikka vielä hieman myöhemmin. Mutta mistä sanoitte, että 2009 alun perin homma lähtenyt liikkeelle, niin itsessään on mielestäni itsestään selvää, että tärkeä asian äärellä ollaan, mutta mistä juuri teille lähti sitten kipinä lähteä ihan niin kuin aidosti konkreettisesti toteuttamaan tällaista ideaa? Ja minkälaista oli teidän niin kuin alkuhetket? No joo, itse asiassa mulla on partiotausta ja sitten perhe on ollut musikaalinen aina ja itse joskus lauleskellut. Ja aloin vaan sitten miettiä, että hei, että mitenkä mä rakastan leiritoimintaa ja olin partiossa tosiaan niin paljon aina kuin pystyin, niin leireillä mukana ja raskasta musiikkia ja rockia on elämäni kuunnellut. Ja siitä sitten mä otan, miten tämä musa ja leiritoiminta voisi yhdistää. Ja sitten mä soitin silloiselle yhtiökumppanille ja tämmöiselle henkilölle kuin Topi Sorsakoski. Ja Ähtärin 4H-yhdistys oli silloin ensimmäistä kertaa mukana. Ja sitten siitä lähti 7 nuorta oli ekana leirillä ja 2 ekaa leiriä maksettiin ihan omasta pussista, koska arvomaailma pohjaa niin, että musiikin harrastaminen ei saa maksaa ja se ei saa olla eriarvostava asia. Eli niillä, joilla on rahaa, niin voi jo harrastaa. Niin se oli meidän niin kuin no, vaan pitää olla niin kuin mahdollisuutta kaikille.
Ja meillä on siihen asti ja tänäkin päivänä niin meillä on tärkeimpänä arvona se, että musiikin harrastaminen ei saa olla niin kuin se kynnyskysymys. Ja siitä sitten lähdettiin ja leiriä ollaan tehty se jälkeen lukemattomat määrät ja nyt saadaan laajentaa toimintaa ensi vuonna Tampereelle. Ja No parasta niin. aikaa tehdään Luova Eurooppa-hankehakemusta ja meillä justiin tämä tapahtuma on Erasmus-hankkeen päätös, mikä on tehty Vasan rokkikoulun kanssa yhteistyössä. Voi että, se on mahtavaa lähteä laajentamaan tuota, koska tälle, jos mille, on kysyntää. Niin meidänkin mielestä. Kyllä. Voi olisi itsekin nuorempana tiennyt. Ollaan haettu paljon rahoituksia ja itse asiassa meillä on parasta aikaa siellä meidän sivujen kautta rockcamp.fi ja meidän somesta ja sitten raskasseikiusaamiselle.fi niin löytyy tuki tietoa, eli pääsee tukemaan meidän toimintaa, niin saatiin keräyslupa ja nyt on käynnissä, että lähtekää please mukaan tekemään tätä hommaa meidän kanssa. Sieltä tärkeää tietoa. Ei ole tarkoitus olla määräilevää heristää sormea, tai ei teille, mutta katsojille, että nyt kuule. Jos ne muutamat ylimääräiset roposet, mitä sieltä joulupyhien S-arvoista tai sitten lomaliiroista ylimääräiset hilut jäänyt, niin laittakaa nyt vähintään tähän suuntaan, koska niin kuin tämä tuki on äärimmäisen tärkeä. Kiitos tästä tiedosta. Lupaan itsekin sijoittaa parhaani mukaan. No. Hei, mutta mulla on itsellä itse asiassa helppo lähteä katsomaan tätä, kuten yleisesti saattaa peilata aihealueita, minkäpä muukaan kuin itseni kautta, että jos rupeaa vaikka tälleen omaa historiaa käymään läpi, niin tosiaan joskus silloin esiteininä päätin perustaa ensimmäisen bändin, mutta totta kaihan se oli aika hankalakin polku, niin ajatellaan, että tässä on tullut tosiaan esille, on leiriä, teillä on valmennusta, muutoin, mutta vähän niin kuin konkreettisesti, jos lähdetään nyt nimenomaan katsojillekin sitä kautta, että olisi selkeä tieto, että millä tavalla he voisivat hyötyä teistä. Että ajatellaan, että jos olisi vaikka tuommoinen 14-vuotias nuori ihminen, joka haluaisi päästä toteuttamaan itseään ja löytäisi teidät, niin mitkä on ne vaihtoehdot ja miten hän voi toimia ja mitä se vaatii? No, jos on tällainen esimerkkikeissi vaikka, että 14-vuotias ihminen haluaa soittaa, sanotaan vaikka kitaraa tai rumpuja tai ihan mitä vaan, mutta ei ole löytänyt vielä keinoa, millä toteuttaa itseään sen instrumentin avulla, niin meillähän se toimii sitten niin, että meillä saa nuori tulla tänne ihan omista lähtökohdistaan. Ihan täysin omana itsenään. Välttämättä sun ei tarvitse osatakaan mitään, vaan ruvetaan ihan katsomaan, että miltä tasolta ponnistat ja mihin haluat viedä sitä omaa itseilmaisuasi. Ja sen jälkeen lähdetään sitten menemään semmoisen yksilöllisen suunnitelman mukaan, että mikä se on sitten se, mihin tällä pyritään. Ja ensimmäinen asia, mikä voisi olla, että jos semmoinen into on, niin voi ottaa yhteyttä meihin esimerkiksi meidän nettisivujen kautta tai somen kautta ja tulla tutustumaan tänne. Ja sen jälkeen sitten ruvetaan siitä menemään ihan sen mukaan, että mitä nuori itse haluaa. Eli meillä ei ole sinällään, että jos nuori tulee tänne ja haluaa soittaa jotain tiettyä genreä tai lähteä viemään johonkin tiettyyn suuntaan soittoonsa, niin sitten me tutkitaan se polku, miten sinne lähdetään menemään, mennään sen nuoren ehdoilla. Ja tällä tavalla se sitten lähtee menemään. Ja meillä on paljon nuoria, mitkä tulee hyvin eri lähtökohdista, ja kaikilla on vähän semmoinen oma juttusa, mitä he haluavat soittaa tai treenata tai harjoitella tai itsessään valmennuttaa niin sanotusti, niin sitten me mennään sitä kohti. Ja kyllä me sitten niin kuin pohditaan se yhdessä se polku sinne, että meillä ei ole välttämättä sellaista, jos niin kuin tässä Satu sanoi, että meillä on aika tällaista raskaamman rokin painotteista, mutta sekään ei tarkoita sitä, että se olisi se ainoa oikein. Ei missään nimessä. Saa nuori olla ihan omana itsenään tähän tulla mukaan toimintaan. Kyllä, ja tuossa käynnistettiin viime viikolla, taisi olla, niin aikuisten oma valmennus, eli meillähän ei ole ikärajoja. Ja voi olla mistä päin Suomea tahansa, eli Aleksander ja kaikki meidän valmentajat opettaa myös etänä.
Kyllä. No, tässä päästiinkin itse asiassa juuri tähän, mikä itseä alkoi kieltämättä vähän kutkuttamaan, kun tuossa pientä researchia tein, koska automaattisesti, tai olen itse asiassa jo kuullut teidän toiminnasta ja niin kuin todella positiivista palautetta, mitä se on niin kuin nuorille antanut, mutta sitten tullaankin, että on se 14-vuotias pieni ihminen rock-unelmansa kanssa, mutta sitten hupsista heikkaa, vuodet vierähti ja sitten onkin tämmöinen 30 ihminen yllättäen edelleen saman unelmansa kanssa. Niin monestihan saatetaan yllättäen tulla siihen tilanteeseen, että ajatellaan, että no vaikka olisikin erinäisiä mahdollisuuksia toteuttaa itseään, mutta kaipaisi ehkä vähän semmoista uudenlaista boostia tai jotain muuta, niin tuntunut siltä, että ei välttämättä aikuisille ihmisille ole sellaista tarjolla. Ja nyt kun satuin huomaamaan, että aikuisillekin tätä on tarjolla, niin kuulisin enemmän kuin mielelläni lisää, että mistä tässä tai miten tämä konkreettisesti toteutuisi? No se toteutuisi sillä tavoin. Meillä on yksi tämmöinen aikuisten kurssi ollut, missä oli nimenomaan tällaisia henkilöitä mukana, jotka olivat soittaneet joskus, mutta sitten elämän ja arjen kiireiden takia se oli vähän ehkä jäänyt pitkiksi ajoiksi joillakin. Ja sitten me heräteltiin taas uudelleen niitä juttuja, treenattiin soittotekniikkaa, mutta että siinä olikin ideana sitten se, että he sai itse tehdä omia biisejä, mitkä sitten leiriolosuhteissa valmisteltiin ja nauhoitettiin tällä meidän Rock Camp studiolla sitten heille. Eli tämmöinen oli niin kuin se heidän polku silloin, mutta että jos se on sitten semmoinen, että haluat vaikka soittaa kavereiden kanssa, perustaa jonkun bändin, niin se voidaan täällä sitten tehdä, eli sä pääset semmoiseen vuorovaikutteiseen läsnäoloon muiden soittajien kanssa, ja sitä kautta sitten taas kehittämään itseäsi, nimenomaan sitä omaa soittotekniikkaa. Mutta siinäkin kohtaa kuitenkin sitten sinun polkusi voi olla sitten ihan sinun näköinen, mitä sinä itse tarvitset, ja lähdemme sitten etenemään sen mukaan. Ja meillähän on niin Örinä-opettajana Matias Lilmans ja Sara Strömmer, että ihan laajasta laitaa, ja mä oon nähnyt vierestä, kun Matias opettaa ihan, ei ole ikinä jo örissy, niin ihan käsittämätöntä, ja Sara sama juttu. Ja Peksi Olkkonen, Staminan kitaristihan on meidän niin vuosi sitten tullut meidän messiin, ja nyt tammikuussa alkaa Klamydia-yhtyeen Sirttu Sillanpää, live-kitaristi, niin tulee myös vahvistamaan, että kyllä täältä löytyy, ja Ville Siuruainen rummut, kyllä, Juha Mäenpää koskettimet, meidän sivulta löytyy valmentajat asiasta lisää, että varmasti kyllä kaikille. Tämä ainakin löytyy myös motivaattori valmentajien puolelta, että selkeästi varmasti useammallekin nimet kertoo tai soittaa kelloja vähintään jollain tasolla, niin myös sekin itsessään voi toimia semmoisena rohkaisevana liikkeelle panijana siinä. Mutta nimenomaan sitten tullaan, mitä tässä vähän sivuttu, että teillä tosiaan on valmennusta, valmennuskursseja yksilötasolla, että vaikka prepataan ja kehitetään sitä omaa soittamista. Mutta jos lähdetään vielä käymään vähän tuolla leiripuolella, että mä esimerkiksi itse olen semmoinen ihminen, että sitten just sanottu, että tässä on jo vähän liian monta vuotta mennyt siitä, että on saanut oikein kunnolla leiriytyä tietänä muiden samankaltaisten ihmisten kanssa, ja mikä on ollut ylipäätänsä meillä tänään tässä 12 tunnin live-tapahtuman selkeänä teemana on yhteisöllisyys ja yhteistyö kaltaisten ihmisten kanssa. Niin jos mä esimerkiksi itse ajattelisin näin, että okei, soittotaitoa löytyy ihan suht hyvin tai se, että on siinä muodossa tyytyväinen, mutta haluaisin ennen kaikkea lähteä nimenomaan sosialisoitumaan ja tapaamaan ihmisiä, jotka on kiinnostunut samoista asioista samalla agendalla, niin kokisin, että tämmöinen leiri olisi täydellinen vaihtoehto, oli sitten minulle tai sitten niille nuorukaisille. Niin haluatteko kertoa näistä leireistä vielä vähän spesifimmin, että jos tänne haluaisi lähteä vaikka nimenomaan just tällä verkostoitumis- ja sosialisoitumispohjalta, niin on käsittääkseni mahdollista. Joo, no mä voin aloittaa ja sä voit jatkaa, niin tosiaan kun tämä meidän ydinkonseptihan niin kun lähti siitä liikkeelle, eli nuori saa tulla semmoisena kuin itse on,
ja niitä soittotaitoinensa kun on. Ja halu niin kun tulla muiden seuraan. Ja tämäkin on vielä semmoinen asia, että meillä on tullut esimerkiksi vuonna X tuli nuori, joka oli tosi syrjäytynyt ja sulkeutunut. Ja äiti-isä soitti monta kertaa sen viikon aikana, että miten siellä menee ja ennen ja jälkeen. Ja maanantaina hän tuli ja mä sanoin hänelle, että saat olla ihan itsesi, ei ole mitään hätää ja me täällä ollaan sua varten. Ja keskiviikkona hän alkoi juttelemaan ja lauantaina esiintyi. Ja meidän leiritoiminta perustuu siihen, että kaikki ei tarvitse esiintyä. Ja kaikki saa sen oman polun ja oman tahdon mukaan niin edetä siinä yhteisöllisyydessä ja siinä sosiaalistumisessa, että meillä ei minkäänlaista painostusta ja pakottamista ole koskaan eikä tule olemaankaan. Ja otetaan sitten se aikuinen tai se nuori, minkä ikäisenä onkaan, niin semmoisena vastaan. Ja eri toimintahan on aika huikeeta. Eli kyllä me monet mä varsinkin, joka leiri itken niiden nuorten kaulassa ja kun näkee sen nuoren kasvun sen viikonlopun aikana. Että se on ihan käsittämätöntä, mitenkä niin kun avautuu muurit ja musiikki välineenä on yksi parhaimmista tunteiden ilmaisusta. Niin sieltä lähtee lukkoja aukeamaan ja sehän on niin kuin kunnia tehdä tätä työtä. Kyllä. Että me tätä koota edes työksi koko meidän tiimi ja valmentajat, on meidän kutsumus. Ja meillä on yhteistyökumppanina Nightwishin porukkaa, Toni Peiju, Toni Törrönen, All Things Live, Nightwishin miksaaja Kimmo Ahola. Joo. Meillä on ihan huikea siis Timo Isoaho, toimittaja Tampereelta, Soundin, Joo. Metalliluola, Inferno. Ja Selmu täällä Seinäjoella. Ja nyt tosiaan itse asiassa vähän semmoisena haasteena ja vinkkinä laittaa se, että tarvitaan aikuiselle semmoinen hyvä leiripaikka, mahdollisuus, että mikä tullaan tekemään aikuisten musaleirejä, että vinkkaatkaa meille sitten, jos tulee mieleen. Joo. Ja vielä mä sanon tuohon, että tavallaan sieltä pedagogiselta puolelta ajateltuna, niin meillähän sitten toimii sillä tavoin, että tietysti nuoret ja aikuisetkin tulevat omana itsenään sinne. Heillä voi olla tietysti eri niin kuin tasoja siinä soitossa, niin sitten me jaetaan niitä nuoria, esimerkiksi leireillä on jaettu bändeihin vähän sen mukaan tietysti, että tavallaan se taso on siinä niin kuin suurin piirtein sillä tavalla samanlainen, että kellekään ei tule sellaista, sitä pyritään viimeisesti välttämään, että kellekään ei tule sellaista epämiellyttävää oloa missään. Eli ei tarvi silleen, se ei tarkoita sitä, että olisi vaikka aloittelijoiden bändi, koska siinähän voi olla sitten taas, musiikkia voi opettaa niin monella tavalla. Eli mä itse koen, että samassa bändissä voi olla joku vähän pidemmälle kehittynyt ja joku aloittelijakin. Se on vain eri asia, millä tavalla sen saman asian niin kuin tuo heille. Ja näin. Eli pyrimme siis siihen, että jokaisella on semmoinen paikka siellä, missä kokee itsensä niin kuin ja olonsa hyväksi ja pääsee kehittymään. Niin, kyllä. Semmoisena kuin on. Ja aika monihan sitten, kun tulee leirille, niin haluaa soittaa podomia. Niin, joo. Mutta mä sanoinkin, että ei kertaakaan vielä tullut Fitrollia ruotsiksi örisemään kukaan ulkoista. Ehkä sekin täällä tulee. On kyllä niin kuin pakko sanoa, että yhdessä aikaisemmassa keskustelussa tänään juurikin puhuttiin siitä, että suomalaisilla on vähän ongelmana se, että me ollaan yleisestikin vähän niin nöyriä, eikä me oikein osata aina ylpeillä. Ja sitten sieltä tuli vielä yksi sellainen lause, että suomalaiset ei oikein name-droppaile, mutta nyt te olette kyllä vetänyt senkin edestä sitten tähän, että mutta se on enemmän kuin hyvä, koska se on just se rohkeus, mikä siihen tarvitaan tällaiseen tekemiseen ja sitten ihan täysin vakavissa, että kyllä tuntuu, että tässä itselläkin tulee jo pelkästään tätä kautta tippalinssi ihan vaan siis siitä, että ei pelkästään se, että miten paljon musiikki teille merkitsee ja te tiedätte sen merkitsevän kaikille, mutta ennen kaikkea se arvomaailma tämän teidän toiminnan takana, että mitä tällä haetaan, mihin tällä pyritään. Ja selkeästi teillä on myös selkeä strategia suunniteltuna siihen, että ei ole kiusaamista, ei ole eriarvoisuutta, ei tavallaan ikinä elämässä ei voi tietää, minkälaisia tilanteita tulee, erilaiset kemiat kun kohtaa, ne
parhaassa tapauksessa syntyy se niin kuin maailman seuraava kovin bändi ikinä, ja sitten jotkut kemiat ei natsaa, mutta se, että on silti se turvallinen paikka, missä toteuttaa itseään, niin se on jo arvomaailmallisesti niin äärettömän tärkeää, että pitää jo siitäkin niin kuin nostaa karvahattua. Niin. Kiitos. Ja kiitoksia. Ja just eilen Ilkka-lehti julkaisi hyvän haastattelun ja löytyy tuolta netistä, niin missä just tätä Aleksanteri käsittelee. Me ollaan kaikki, suurin osa meistä, niin koulukiusattuja itse ja osataan samastua siihen nuoren asemaan ja aikuisenkin asemaan, että moni aikuinen kantaa traumoja edelleenkin elämässään ja me saadaan paljon viestejä. Viimeksi eilen mä oon saanut viestin, että hyvä kun nostatte tämän asian esille ja tuotte, että tätä tapahtumaa halutaan laajentaa ympäri Suomen. Ja eilen just Ale siinä jutussa kertoi omasta traumoistaansa. Ja musiikki oli välineenä, pelastajana. Niin, kyllä. Podomina. Joo, se on tavallaan ennen podomia. Niin, ennen podomia, eli tavallaan mutkin on ajanut se semmoinen tietty syrjäytyminen ja se, että mut on tavallaan syrjäytetty kaveriporukasta aikana, niin ajoi mut siihen, että mut on taas niin kuin, sit mä oon huoneessa ollut itsekseni, mutta mä oon keksinyt sen kitaran soittamisen, joka taas sitten vei mut elämässä aika pitkälle. Eli tavallaan se oli semmoinen mulle todella tärkeä juttu. Ja tämä on just se semmoinen asia, mitä mä haluan myös näille nuorille viedä eteenpäin, että he pääsee tämmöiseen hyväksyttyyn porukkaan ihan omana itsenään soittamaan. Se on äärettömän tärkeä juttu monelle nuorelle ja myös aikuisellekin. En voi niin kuin alleviivata yhtään se enempää, että kyllä niin kuin, vaikka tätä asiaa tuodaan onneksi nykymaailmassa yhä enemmän esille, että kuinka tärkeää se on, niin sitä ei voi koskaan kuitenkaan niin kuin yhtään liikaa alleviivata, että kuinka tärkeää se on. Että niin kuin nimenomaan täälläkin yksi kokemus siitä, että minkälainen suojakuoren siinä heikoimmalla hetkellä elämässä nuorena lapsena se musiikki on tehnyt ja kuinka se on tarjonnut ihan uuden suunnan, että jokaisella on oma tarinansa, mutta se, että sallitaan niiden tarinoiden tapahtuminen, niiden muodostuminen, niin se ei ole helppoa, koska myös se, että etenkin nuoressa iässä ihmiset on valitettavan, niin kuin, sitä rohkeutta ei välttämättä löydy, etenkin se, että jos on tullut jollain tasolla lyödyksi alas, niin se, että löytyy sitten tällaisia selkeitä toimijoita ja niin kuin konkreettisia tapahtumia, koulutusta, valmennusta, leirejä, niin kyllä sitä mä sanon, että eetteriin vaan yhä enemmän ja enemmän. Ja nythän tämä on ihan mahtavaa, että samalla asiallahan tässä me ollaan, että nyt mä uskon, että me pystytään toinen toisillemme tarjoamaan tässä parhaalla tavalla näkyvyyttä ja alustaa siihen, koska sen takia mä itsekin olen tällä puolen mukana, koska tiedän itsekin, että täällä yhtä lailla pyritään siihen samaan, että sallitaan niille pienille äänille mahdollisuus tulla kuuluviin ja se, että kuinka äärettömän tärkeää se on. Mutta hei, sitten vielä niin kuin, totta kai on helppo sanoa sillä, että menkää nettisivulle ja katsokaa sieltä, mutta jos nyt ajatellaan, että edes yksi katsoja tuolla ruudun toisella puolella ollaan saatu myytyä iästä huolimatta, niin hei, miten pääsee mukaan? Nettisivujen kautta yhteys. Mulle saa soittaa. Siellä on ihan mun numero ja sähköposti ja meidän kaikkien sähköpostit, että ei muuta kuin tai some kautta. Joo. Ei ole väliä millä tavoin. Sinne rockcamp.fi-sivulta löytyy tietoa meistä. Ja Raskas ei kiusaamiselle tosiaan tapahtuma ensi viikon lauantaina. Täällä Seinäjoella maksuton tapahtuma. Tervetuloa mukaan, jotta vaan kun haluatte. Ja siellä on niissä paneelikeskustelu, missä nuoria ja Seinäjoen nuorisovaltuuston edustus on mukana. Niin siellä puhutaan kiusaamisesta ja sinne tulee kovia nimiä. Sami Elpaana, Lost Society, Daniel Freiberg, joo. Daniel tulee, entinen Podom-kitaristi hänkin. Joo, ja nämä juttelee itse asiassa Podomin briffeistä. Tai... Kyllä, juuri tänään kävimme vähän Danielin kanssa läpi, että mitä soitamme, miten lähdemme lähestymään. Mutta lähinnä siinä on just se, että me kerrotaan siellä nuorille, jo se kiusaaminen tietysti teemana siellä on koko ajan läsnä, mutta että me myös kerrotaan meidän omaa tarinaa, että miten me ollaan nuorena lähdetty treenaamaan ja kehittämään sitä meidän omaa polkua sitten muusikoksi. Ja pyritään tällä niin kuin tietysti, että annetaan vähän vinkkiä nuorille, ne saa sitä kysellä, että miten teit tämä ja tämä juttu ja tällaista, niin se on niin kuin tosi tärkeä nuorille nähdä niin kuin heidän niitä omia idoleitaan. Kyllä, eikä paikan päälle
suoraan juttelemaan, että hei kertokaa. Ja Inarista saitiin viesti toissapäivänä ja sieltä on tulossa porukkaa. Haluaa nähdä, ketkä on tämän tapahtuman takana. Ja sitten siellä on tosiaan lomake, minkä pystyy lähettämään nettisivujen kautta. Ja monelle herää aina kysymyksiä, että mitenkä ja muuten, niin ei muuta kuin ottakaa yhteyttä. Selkeästi palveluhenkistä porukkaa olettekin, että kuten sanotte, että siellä vastataan sitten itse, että lomakkeesta, että jos tulee kysymyksiä. Ja voi, Kyllä. että pitää ruveta itsellä katsoa kalenteria, että kuinka lähellä sitä olisi ensi lauantaina Seinäjokea, koska niin kuin kyllä Ehdottomasti. olen jo myyty tuossa. Ja pakko vielä palata tuohonkin, mitä alleviivattiin ja mikä on tänäänkin käynyt itse asiassa. Tämä on pyörinyt koko päivät tietysti, kun tämä on ollut tämän illan teemakin tässä, mutta myös nämä tietyt asiayhteydet ja just tämä, että mehän ei päästä karkuun sitä faktaa, että jos on tullut kaltoinkohdelluksi, kiusatuksi, mutta sitten jos se asia yritetään katsoa sieltä positiivisemmalta kannalta siinä, mitä te esimerkiksi tarjoatte, että kun saa vaikka nähdä idolinsa, saa kuulla niitä keskusteluja ja saa parhaassa tapauksessa kehuja, rohkeutta, uskoa, juuri se, mitä tavallaan se kaltoinkohtelu on aiheuttanut sen niin kuin epävarmuuden itsensä suhteen. Ja lopulta semmoinen yksi ilta tai yksikin niin kuin tärkeä kohtaaminen joko idolin tai edes jonkun kanssaihmisen kanssa, joka on kokenut samoja asioita ja huomaatte, että ajatukset hitsaantuu yhteen, niin se voi olla se yksikin hetki, joka muuttaa sen tulevaisuuden suunnan. Joo, ja tähän vielä sanon, että artistit on lähettänyt tsemppiviestejä, mitä pystyy lähettämään meille. Me laitetaan meidän YouTube-kanavalle ja sitten meidän somealustoille. Ja siellä on esimerkiksi Jokisen Vesku laitto erittäin hyvä, löytyy sieltä meidän Facebookilta ja YouTubesta. Niistä on jaettu yli 300 kertaa, 129 000 tykkäystä on saanut ja Sami Elpaanan kanssa samoin, että ihan kymmeniä tuhansia. Pelkästään Facebookissa saatiin kaikki muut somekanavat ja siellä ihmiset on kommentoinut, siellä lukemattomat määrät kommentteja ja ne on kertonut sinne Veskun postauksen sinne alle omia kokemuksia ja se on myös yhteisöllisyyttä, eli siellä ihmiset jakaa tästä aiheesta ja ne sanoo, että kiitos Vesa, kun sä sanoit näin ja tämä antoi mulle voimaa ja koko ajan tulee meille kommentteja, tänään viimeis koko ajan Sami Elpaanaan, että kiitos Sami, kun sanoit tämän tällä tavalla. Tämä antoi mulle voimaa ja jaksamista. Että mikä tahansa se väline on, että onko se kasvokkain tai sitten siellä somen avulla se video, mitä on katsottu lukemattomat määrät, niin tällä me ollaan ihan onnellisia siinä, että me saadaan niin kuin mahdollistaa tämän. Me ollaan niin kuin tämmöisenä alustana ihmisille antaa toivoa näinä hetkinä, kun on aika haastavaa. Ja siitä huolimatta, että tätä historiaa tämän toiminnan puolesta on jo yli vuosikymmenen ajan, eli tämä vähintään todistaa sen, että kyse on elämäntavasta, kyse on siitä, mitä on. Että se tarjoaa, niin kuin pelkästään mä sanon, että tuo positiivinen energia, mikä täältä ruudun takaa niin kuin tännekin asti vyöryy, niin kyllä mä sanoin, että niin kuin, jos tässä on itsellä ollut niin kuin pitkä päivä takana, niin nyt tuntuu, että taas vähän niin kuin heräsi tähän. Ja ylipäätänsä valain sitä niin kuin uskoa jokaiselle, että niin kuin, meillä kaikilla on haasteita elämässä, mutta se, että niin kuin silti, että pyrkikää vähintään siihen sen tietyn kehän ympärille, jossa niin kuin sulla on hyvä olla ja sä saat, niin kuin, että meidän ei tarvi aina jaksaa. Ne rankat kokemukset aina pulppuaa välillä sieltä itse kullahin ja välillä niistä voi olla todella hankala selvitä, mutta mikä olisi sen parempi tunne, kun sä saat sun rakastamassa asian kanssa ja myös sellaisten ihmisten kanssa, jotka jakaa sen, niin löytää sitä niin kuin turvaa sieltä ja edes vähän voimaa taas niin kuin seuraavan päivään huomata, että, niin kuin, että hei, nyt on taas löytynyt sellainen spirit, että, niin kuin, että nyt muuten skriivataan hyvä biisi tänään. Niin ja niin kuin Aleksander on monta kertaa puhunut, että jos bändi ei toimi semmoisenaan, niin heippa, sitten seuraava bändi. Että tavallaan se, että good vibes only ja positiivisuus on se ydin ja sieltä, että me ammennetaan joka ikinen voimaa. Ja meilläkin on välillä, että voi ei, apua, mutta sitten toinen, että no hei, älä nyt,
se on nyt tommonen asia, kyllä me selvitään. Niin joo. Kyllä. Ja niiden ihmisten kanssa ja semmoiset niin kuin negatiiviset ihmiset, kun niitä ikävä kyllä on, niin vähemmän niille sitä efforttia. Ja sitten niitä ihmisiä, kenen kanssa sä voit olla aito oma itsesi, niin on niiden kanssa. Ja ei se ole itsekeskeisyyttä poistaa niitä ihmisiä elämästä, jotka vie sulta energiaa, vaan kyllä niitä tulee sitten hyviä ihmisiä. Ja tässäkin meidän polku 15 vuotta, niin kaiken kaikkiaan on tapahtunut kaikenlaista. Niin aina on sitten löytynyt semmoisia ihmisiä, että taas mennään. Ja nyt meillä on niinku ihan huikea tiimi, mistä on niin kiitollinen olla meidän kaikille tiimijäsenille. Kyllä, ja se on niinku tärkeä juttu. Sen mäkin olen aina sanonut, että nuori tulee tänne. Nuorella voi olla paljonkin haasteita elämässään, niin omalla tavallaan me tehdään sitten yhdessä hyvää sillä tavoin, että nuori saa sen oman äänensä kuuluviin. Ja me ollaan niin kuin sitten se hetki, kun nuori täällä meidän kanssa on, niin me ollaan semmoisia kanssakulkijoita hänelle siinä hetkessä. Ja pyritään koko ajan niin kuin tuomaan sitä voimaa ja voimaannuttamaan sen nuoren niin kuin, tavallaan ei tarvitse nuorenkaan olla mikään semmoinen niin kuin vahva tänne tullessaan. Hän saa olla ihan niin heikko kuin hän haluaa. Ja sitten me yhdessä ruvetaan sieltä niin kuin musiikin avulla keksimään niitä keinoja, että millä tavalla hän niin kuin saa sitä oman arvon tuntoa ja itsetuntoa kohotettua. Ja sehän on niin kuin ihan paras kasvualusta nimenomaan se, että sä oot samanhenkisten nuorten kanssa täällä pystyt soittamaan. Tietysti jos et sä halua, niin ei sun ole pakko. Sä voit vähän aikaa katsella, mennä vähän vaikka myöhemmin sit soittamaan muiden kanssa. Katsotaan ensin yhdessä, vaikka valmentajan kanssa, ja lähdetään niinku sieltä boostaamaan sitä hommaa. Ja meillähän on niinku toiminnassa lastensuojeluyksiköjen nuoria ja erittäin haastavissa olosuhteissa asuvia nuoria. Ja tässä tosiaan niin kun tämän vuoden tai nyt syksyllä niin maksettiin omasta pussistamme yhden nuoren valmennus, joka ei sitten taloudellisista syistä niin ei olisi päässyt muuten mukaan. Ja siitä me lähtikin tämä idea tähän keräyksen hankkimiseen, että se ei saa olla este. Ja tälle nuorelle, jonka maksettiin stipendinä, niin äiti purskahti itkeä, kun kerroin hänelle tämän asian. Ja nuori oli syvästi kiitollinen. Ja jotenkin kasvanut tämän puolen vuoden aikana ja saanut tosi paljon niin kuin itsetunnon nostatusta. Niin on kuitenkin ihan mielettömän isoista asioista kysymys. Ja se, että pienillä jutulla me voidaan saada isoja asioita sinne nuoren elämään, jokainen yksilönä. Kyllä. Tämäkin on tullut monta kertaa tänään, mutta vetää kyllä hiljaiseksi. Ei nyt voi niinku muuta sanoa, että kyllä siitäkin niinku joutuu kyyneleitä vetämään. Ja mikä parhainta, että tämä aihealueen ympärillä voisi jatkaa vielä paljon pidempääkin, mutta meillä alkaa valitettavasti pikkuhiljaa aika loppumaan. Mutta ennen vielä tältä erää heippoja, niin tehdään sillä, että saatte molemmat tahoillanne, mä oon itse asiassa aikaisemmin sanonut, että yhdellä lauseella, mutta se monesti aina venähtää, niin saatte molemmat tahoillanne vaikka, no mennään nyt kuitenkin sillä yhdellä lauseella lähettää viestin meidän katsojille, nuorille ja ihmisille, jotka kaipaa tätä. No, usko itseesi. Sinä riität semmoisena kuin sinä olet. Ja hakeudu niiden ihmisten seuraan, jotka antaa sulle hyvän olon ja energian. Ja musiikki on yksi työkalu niiden tunteiden käsittelemiseen. Joo, no itse asiassa se veit mun lauseen, kun nimenomaan mulla oli tuo sama, että nuorelle mä haluan sanoa sen, että nimenomaan sinä riität semmoisena kuin sä olet. Ja usko itseesi. Sun ei tarvitse kuunnella välttämättä, jos joku sua mollaa jostain asiasta. Jos sä uskot itse oman asiaasi, niin anna palaa. Kiitos ihan äärettömän paljon tästä todella hedelmällisestä ja niin kuin ennen kaikkea arvomaailmallisesti rikkaasta keskustelusta. Mä ihan oikeasti, nyt lähtee karvahattu päästä. Minä nostan hattua teille. Jatkakaa samaan malliin. Ja mikä parhainta, ollaan tulevaisuudessa jälleen uudestaan tekemisessä. Mä meinaan ehdottomasti kyllä nyt laittaa niin kuin vähintään jossain vaiheessa lomaketta sinne tulemaan ja ennen kaikkea tehdään tästä myös hedelmällinen yhteistyö, niin se tärkein, saadaan mahdollisimman moni nuori ja ihminen musiikin äärelle. Kiitoksia tästä.
Kiitos. Joo, kiitos Kiitos. paljon. Moi. Heippa. Hei hei!